Maan pakolaiset. Astuin maailmaan varmoin askelin, ottaakseni omakseni maan ja auringon ja äitini elämän tuoksuvan leivän. Mutta perintöruhtinas varmuuteni tallattiin rauta-anturoilla, edessäni nauroi valloittajasaalistajan ihmissyöjä kita. Pakenin. Unen nopealla purrella pakenin kaukaiseen seutuun, kukkien ja haltiain maahan. Mutta ihanampana kukkaa, salaperäisempänä haltiaa, kutsui minua lapsi veren tahraamalta mantereelta. Palasin, maan pakolainen, palaavat maan pakolaiset kaikilta ääriltä. Maa kumahtelee askelista, vuorilta soi uusi laulu. Saalistajain linnat vapisevat. Katri Vala.